Tervetuloa Agregaattorin kanavalle ja tänään on vuorossa unboxaus. Ja oikeastaan tämmönen pikku packageini tuli tuolta. Tokmannin tarrat näkyy oleva, että onkohan se tuossa se saama. Niin tuota koetin tämän kaupasta. En ole viilannut tätä veitenteriä. Kyllä, että kuvasta varten en ole viilannut, että tämä on ihan suoraa lähetystä. Ei ole feikki. Joo, se oli hyvästi oli teipattu ja sievässä pahvilaatikosta. Hedelmäveitsellä suoritin tuo auto. Täällä on paperia. Mitähän täältä oikein löytyy? Aika vähän näyttää, niin saattaa jännityksessä. Makselli. Onko tämä muistikortti? 32 GB. Tämä on aika iso kuitenkin. No, mitähän, mitenhän se tämä on? Mikä paha? Kuka se on laittanut? Ja mikä tämä tää? Tämmönen pahvipaketti. Denveri. Kysynä katsotaan, onko se joku saatekin. Mitä tässä lukee? Tää on. Ei saa lukea. Jaa. Kyllä. Niin tuota. Siirrettäpäs tuo. Päkitsiin ja vähän syrjiä ja aukaistaan tämä toinen päkitsiin. Mitähän se oikein tämä ehdottaa tässä esittelylle? Onko se tuota joku tuommoinen, mikähän lie tämmönen? En tiedä. Katsotaanpa. Siinä on vissiin teippiäkin tuossa. Katsotaan teipattuja. Suunnilleen voin tietää, mikä tässä on, mutta kesäterässä tämä pulkku tässä. Liipata ja tuosta tuota purupiikkiä. Purupiikkiä tuosta nokalta laskee, niin paremmin pystyy. Kyllä, ja täällä on tämmöisiä sievä. Onpa sievä pussukka. Mikä kumma täällä on. Tuommoiset jotkut silti. Oho. Onko tämä joku riistakamera? Taitaapa se olla. Suojatarra päälle, ne pitää vissiin irrottaa ennen kuin tuota. Tuville pistää. Tuommoiset hänkselit. Menu. Siellä on näppäimistö näköjään. Niin on. Näköjään. Onko tämä? Eikö se lähde auki? Tässä vissi se täyttö oli ensin lukion. Joo, tänne pistetään näköjään pätöri. Pätöri pistetään tänne näköjään. Onpa se hieno. Joo, tämmönen se on tuo. Siinä on vissiin hakattu kuvia näistä. En kyllä tajua noista nappeista mitään. Vai jospa sillä on suomenkielistä käyttöohjetta. Joo, tämä on tuota. Tuossa on noita sushukkasia liikkunut aika lailla. Sillä on ollut 3 ja 4 langasta yksi lyöni. Tämmönenkin laittaa semmoisen kuvauksen ja toistaiseksi. Tällä varmaan saa kiristää tuota remeli. Eli tuota, kun tästä otetaan tämä kumesvekke. Joo. Ja tämmönen pikalukko. Tämähän on kätevämpi kuin mun vanhassa kamerassa näköjään. Nätimpi situa, niin. Ei muuta kuin hihno tuota pujottaa raksista ja vetästään tuonne kuu ympärille kiinni. Joo. Mikä
tämmösiä ansalankoja. Löykälle pistetty tuonne. Tämmönen mikähän joku laturin johto. Eikö tämä vissi tievosiirtokaapeli? Niin näkyy olevankin. Mitähän piuhja ne nämäkin? Tämmösiä minä en ole ennen nähnytkään kyllä. Niin tuota, Denver, VCT 8010, tuon, VCT, onkohan täällä suomen kieltä käes. On kyllä sisällys. Potossia. Täällähän on jopa tuotteen esittely. Versio. Joo. Täällähän on suomen kieltä. Onpa hyvä. Ja tekstikin on sen verran iso, että ei tarvitse edes suurennuslasia, niin kuin ne yleensä ruukkaa olla. Asetuspainikkeet. Joo, nämähän pitää lukia ja tuo pitää laittaa tuota hommata vaan pätelit sinne ja laittaa muistikortti laittaa tuohon ja pätelit ja tuota viiä se tuonne väijyyn. Tänne on suojatarat vekeen. Eipä siinä, se oli semmonen umpoksaus ja sieltä löytyi riistakamera ja toimivuudesta ei vielä tietoa, mutta tällä on varmaan joku takkukin, kun se näyttää, että se on uuski. Kyllä. Mä oli tilattu tuote ja tuota. Ei ollut mikään lahaa. Jonkunlainen takku se on, mutta en ole katsonut, että kuinka pitkä sillä on, en muista. Mutta eipä siinä. Kiitos, kun olitte mukana Päkitsiinien avauksessa. Se on moro.